ranskatunnista? No, hieno matka on ollut. 7 vuotta jaksettu ranskaa ja tähän se loppu kyllä vähän meni tippalinssiin, mut... Lähdettiin luokasta silleen vielä, että tämä on puhuu suri. Joo. Hei, terkut. No niin, spinni ohi. Mulla on ripsaritkin ihan levinnyt, ihan hiesmärkä. Ja tosiaan ei olisi oikeasti pitänyt mennä, me ollaan Annika kanssa niin väsyneitä. Ja nyt siinä sattuu niska niin paljon, että se pitää koko ajan käsiä tossa. Ja mulla oli heti, kun mä niinku pyöräilin siinä, mä en tiedä, siinä pyörässä oli ehkä jotain vikaa, koska se oli niinku tosi kireä jo siinä alussa, tai se oli semmonen niinku... se vastus oli niinku ihan semmonen... Tosi semmonen, niinku ei ollut yhtään semmonen löysä, tiedättekö? Tai kevyt, niinku toi, sen pitäisi olla niinku alussa, että sä saisit niinku laitettua silleen lisää. Et toi, mä en tiedä johtuiko siitä, mutta kun mä olin vähän aikaa siinä pyöräily, niin toi mun niinku etureidet, tai niinku, ei etureidet, vaan niinku periaatteessa sivureidet, mitkä niinku... Totta ihan hirveä koira. On mua pelottaa Annika. Voidaanko me mennä tuonne hetkeksi? Mä pelkään koiria ihan sairaasti. Ei siis koiria pelkäät? Joo, mä pelkään isoja koiria ihan sikana. Niin sit mulla oli koko se alkutreeni on semmonen, se alkuspinni oli semmoista ihan helvetsiä. Se oli niinku ihan tyhmää, koska mun sattui niin paljon jaat. Tai ei niinku tuntunut semmoset hyvältä. Ja jos piti vaan niinku pyörää silleen ns rennosti, mut niinku lujaa. Niin ei pystynyt niinku pyörää ja lujaa, kun piti kaikki voimat käyttää siihen, että se pyörä lähtee edes liikkeelle. Siis kello on 20:09. Mua väsyttää niin paljon. Oikeesti mä oon niin väsynyt. Ja mä tein äsken tuota matikkaa ja mä oon aika pihalla siitä. Mut mä katsoin matikkamatskuvideoit ja sitten jotain ohjeistusvideoita, että millä pystyy niinku kattoo, että mitä GeoGebras toimii se taulukkalaskin. Mä löysin eilen kirpparilta 2 kirjaa. Tää maksoi 4 €. Tää Agatha Christie. Eikä yksikään pelastunut. Sitten mä löysin kirpparilta kai Sofia Oksasen puhdistuskirjan. Ja mä en oo siis lukenut tätä. Mä en oo lukenut kumpaakaan näistä. Mä tiedän siis oikeesti, niinku epäsivistynyt ihminen voi olla. Kai sä kuvaat miestäpäivän vlogeja? Kai sä kuvaat miestäpäivän vlogeja? Tänään on miestäpäivä. Tänään on miestäpäivä. Ei!
Helin! Hei! Miten on mahdollista? Ei! Nyt me tultiin äsken kävelylle, koska ei ole enää oikein toi lukeminen maittanut. Me tultiin nyt pienellä kävelylle, josta mä ajattelin, että mä tein itselleen jonkun salaatin, koska mulla on vähän semmonen huono olo. En tiedä miksi. Mä en tiedä mikä muu tuli äsken. Mä oon siis nyt aamulla vaan lukenut kotona, kun mulle tänään joku ulu. Mä yritin etsiä siis tuosta mun kaapeista, mitä mä en oo ehtinyt siivoamaan, niin näitä urheilutoppia. Sitten mä niinku huudan vaan äiskään, että missä helvetissä on mun ainoa urheilutoppi, kun mulla ei yhtäkään urheilutoppia, kun vaan tää ainoa tämä. Niinku tommonen pieni asia, siis tää on sama juttu tällä koe viikolla. Mä en tiedä miksi se on varmaan seko. Yrittää, että kaikki menisi silleen täydellisesti, vaikka kaikki ei niinku todellakaan mene täydellisesti, niin sit vähän niinku tommonen pieni juttu, niin menee ihan hermo. Sitten menen treenaamaan, mutta mulla on hirveästi edes silloin pitäisi ottaa sellaisia videoita ja kuvia lauantaiksi. Ja mä en tiedä, missä välissä mä otan niitä kuvia, kun tulee tommonen paskasää. No mulla ei muutenkin mieli edes mennä treenaamaan, kun musta tuntuu, että mä vaan heittelen niitä painoja. En mä edes tiedä mikä mua, niinku, mua on, koska en mua niinku stressaa tää koeviikko eikä sitä saa yhtään. Oli siis aivan surkea treeni. Mä siis yritin tehdä niin koko jalkatreeni. Mä alkoi vaan niin ärsyttää kaikki. Niin siis mä tein vaan niin vatsoja lopuksi ja kummarilla tämmöstä. Nyt sit mä lähdin pois aika aikaisin. Mä tein sen 45 minuutin treeni, koska mun ärsytti. Lukemaan varmaan pian kirjastoa. No niin, mä oon nyt tässä tunnin lukenut kotona. Mä olin siis kirjastossa lukeessa psykaa, nyt mä tulin lukea YH:ta lakitiedokoja huomenna. Mennään aamulla käräjäoikeuteen käymään, ihan sika jännää. Kiva, mut joo, mä tilasin äsken Voltista ruokaa, hän tuli äsken. Siis mä oon niin iloinen, että saa syödä. Mulla on hirveä nälkä. Tosiaan, koska se lounas ei ollut kauhean täyttävä, niin me tilattiin nyt Tenviksistä ruokaa. Äis kans. Ai että, ristikkoperunat. Ja joo, nyt mä menen syömään. Mä en ymmärrä, mihin tää aika kuluu oikeesti. Kellokin tulee niinku 8 jo pian. Ei kun 7 onneksi. 7. Kuinka täällä? 7 kello tulee. No, ei vielä niin paljon ehti lukea, mut siis joo. Joo, mut mä oon nyt syömään. Tuolla. Noi. Äiske itse asiassa on vielä tullu. No, silti mä syön, koska nälkä on erittäin kova. Ja kattokaa, mä suttasin mun paidan. Ihanat korvasuojat! Tuolta maineet. Vittu, mä oon tappanut jonkun tää paikka kivemmasilta. No niin, YHV ohi. Kello tulee nyt vaan 2, mitä jota melkein puolitoista, tai sitten ei puolitoista tunnitoa koetta. Mä tein ekaa tehtävää melkein 40 minuuttia. Mut joo, meni ihan hyvin. Tai siis tosi hyvin mun mielestä meni. Ja nyt vaan lukemaan psykaa kirjastoa.
ei oikein jaksaisi, mutta pakko. 10 kappaleet huomiseksi. Mä oon nyt lukenut 2 asti tuota psykaa ja mun aivot on niinku ihan semmosessa sumussa. Niinku näin, niinku tää kamera. Mä en jaksanut lukea ihan sama oikeesti. Ei se ole niin tarkkaan, että mä saan 9 tai 10. Ihan sama. Mä kiinnostun. Koska mä luen sit ylppäriin. Nyee. No niin, mulla alkaa ihan pian psykakoe ja kello ei ole edes 8 vielä. Oikeesti siis... Mä oon herännyt joka päivä tällä viikolla joku 6-7 tyyli noin. Nyt siis kuitenkin melkein. Ja kattokaa, kun mä viritin tällä mun kasvillani niin tommoseen jalan, että se pysyis niinku ylhäällä. Mut se on vähän niinku mennyt nyt vielä huonompaa kuntoa. No niin, me mennään nyt syömään koululla. Meillä ei sit enää ole mitään koulua, paitsi... Me mennään nyt syömään koulua, kun siellä on lasagne. Mulla toi helmi käsi oikein jäädyttää. Koska Pori Mikkola on tullut siis semmonen susibaari, niin mennään nyt testaa se ja hakemaan sieltä siis meidän ruuat. ...32 susia, niin maks 20 toi luota. Yummy, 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 I can love you my tummy. Musta nää on parhait. Ja sit nää, missä on seessamisiä myyttyä. Ne on niinku best. Kiotti onko tullut kiiviin. Mä kuulen hienoa leikkuvaa. Joo. Me tultiin nyt mikä kanssa saunaa ja meillä on enää varttiaikaa niin kuin oltaa, koska kello on tosiaan varttia vai 9. Mut ei minun yleensäkään ole niin paljon kauhean kauaa saunassa, niin nyt pienet saunomiset. No niin, me ollaan nyt ajassa Harjavaltaa, koska mulla on siellä miitti. Minä ei ruvetu ketään. Kello tulee 11. Tai ei vielä 11, mutta siis 11:30 ja niin. No niin, mun loppu nyt toi miitti tuolla. Tuo oli siis tosiaan eka miitti ja mä ajattelin, että siinä ei tule yhtään ketään, mut siinä tulikin sit. Vaan toi oli ihan sairaan iloinen yllätys. Ja tosiaan toi tapahtuma, missä mä oli Harjojavallan toi perhepäivä. Se on siis järjestetty niin joka vuosi, järjestetään ensi vuonnakin. Ja se on siis ilman, että siinä pääsee kaikki. Mä sain metrillä lakuun. Nyt mä oon menossa ottaa kuvia, koska mun pitää laittaa tänään yksi yhteistyökuva IGC ja sitten videot. No niin, nyt mä lähden Helmin luo. Äiskä heittää mut sinne. Ja Helmin luo pidetään siis nyt niinku periaatteessa
synttärit. Kuunneltu jo yli 2000 kertaa kaikki. Maailma joku 1000 kuuntelija. Moi! Jokaisessa klipissä soi täällä. Jep. Spree on niin malluut, että se on niistä ihan pahin. Mm. Me syötiin Helmi kanssa tosta sinioven juuresta tosta niinku... Sitten vaikka kuipaa liian, pala. Sori kamut. Semmonen miss... mikä jauhaa jauhoa. Semmonen taivaalla se valkoinen pallo. Puu. Otetaan mukaan, Okei, tänä sunnuntaina mä en oikeastaan tehnyt mitään ihmeellistä. Mä heräsin ja söin aamupalan ja ihastelin tuota aurinkoa, koska oikeastaan paistoi aurinko ja kahvia ja luin vähän Potteria ja... Mä menen nyt. Sitten mä menin Helmin kanssa kahvilaan lukemaan vähän ranskaa. Sitten jos ei tullut yhtään mitään, niin mä lähdin pois aika nopeasti sitten. Ja sen jälkeen mentiin äiskän kanssa rossoon syömään. Ja menin kylpyyn ja rentouduin. Kello on nyt tulossa 9. Ja mä oon tänään siis vaan lukenut vähän, tosi vähän. Mulla on huomenna ranskakoe. Ja no mun tavoite on siitä, niin kun, että mä pääsen läpi. Yrittänyt saa eteenpäin tätä kirjaa. Ja nyt mä menen nukkumaan, tai luen vielä hetken, ja sit mä menen nukkumaan. Mut joo, toivottavasti tykkäsit tästä videosta, ja kommentoikaa alas, jos tykkäsit tästä videosta, kun tää oli vähän ehkä eri tyylin, tai sillä, että mä en niinku puhunut tässä niin paljon. Mun viikko ei todellakaan ole mikään erikoinen. Oikeastaan aika paljon vaatii lukemista, mutta joo, mennään ensi videossa, joka tulee ensi viikon tiistaina. Heippa!